Tervetuloa kuuntelemaan uutta Let's Learn Work-hankkeen podcast-jaksoa, ja tämäkin podcast on nauhoitettu Limen studiolla KP Edulla, ja Let's Learn Work-hanke on tunnetusti ESR-rahoitteinen hanke. Ja tänään meillä aiheena on kevyt yrittäjyys ja yrittäjyys, ja meillä on upeat vieraat paikalla. Käydäänkin tästä esittelykirjassa heti ensimmäisenä, ja pyytäisin sieltä TE-toimiston edustajan kommenttia. Joo, tervehdys Perttu Kellomäki TE-toimistosta. Siellä työnvälitys- ja rekrytointipalveluissa toimin. Ja lisäksi meillä on opiskelijaedustusta paikalla myöskin Sentrian osalta. Joo, Kiia Purontaka, musiikkipedagogi opiskelija ja kevyt yrittäjä. Ja asiantuntijoita lisää Sentrialta. Saarella Jukka ja mä oon lehtorina, toimin täällä sitten tuta-puolella ja yrittäjyys erityisesti siellä sitten kohteena. Kyllä, ja minä olen edelleen Joni Autio ja toimin tämänkin jakson hostina. Mutta lähdetään itse aiheeseen. Aika herkullinen aihe, yrittäjyys nykypäivänä. Perttu, minkälaisia ajatuksia yrittäjyys herättää TE-toimiston näkökulmasta? Yrittäjyys on tosi tärkeä meidän työmarkkinoiden toimivuuden kannalta kaikkinensa, että se tarjoaa paitsi yksilölle hyvän mahdollisuuden niin kuin löytää, toteuttaa itseensä, saada toimeentuloa ja kehittyä myös niin kuin ammatillisesti urallaan. Kuulostaa oikein hyvältä. Ja Kiia, sulla on kokemusta myöskin tästä yrittäjyydestä opintojen aikana, niin miten sä oot nämä kaksi saanut yhdistettyä? No mulle yrittäminen on antanut vapautta siihen omaan aikatauluttamiseen, että saa tehdä niitä töitä just silloin, kun itselle parhaiten sopii. Eli opiskelujen ohjeen toimii aika kivasti. Joo, ja voisi miettiäkin, että niin yrittäjyys on ollut tosi kauan aikaa Suomessakin nousussa. Mikroyrityksiä nousee koko ajan enempi ja enempi. Ja jos ymmärsin oikein, niin ja toimitkin nimenomaan kevytyrittäjänä, että sulla ei niin toiminimeä vielä ole, mutta se on ollut vähän niin kuin harkinnassa. Joo, olen mennyt kevytyrittäjänä tässä muutaman vuoden, mutta miettinyt vakavasti myös oman toiminimen perustamista. Loistavaa. Miten, Jukka, sä näet itse tämän kevytyrittäjyyden niin tuommoisena niin tavallaan ehkä varmaan ponnahduslautana sitten siihen itse yrittäjyyteenkin? Kyllä, ja sinänsähän tämä on mielenkiintoinen tämä koko kevytyrittäjyys-termistö, koska se siis ihminen voi olla palkansaaja tai yrittäjä, ja kevytyrittäjyys tuli tavallaan vähän uuden tyyppisenä terminä käyttöön Suomessa, mutta esimerkiksi musiikkialallahan on ollut ohjelmatoimistot toimineet jo vuosikymmeniä samalla periaatteella, eli sulla on listalla artisteja, jotka käy keikalla ja sen jälkeen siitä maksetaan palkkaa, eli periaatteessahan tämä kevytyrittäjyys toimii ihan samalla tavalla. Voisin Pertulle esittää tässä myös kysymyksen, millä tavalla TE-palvelut sitten huomioi kevytyrittäjyyden ja yrittäjyyden välillä. Että jos esimerkiksi opiskelija lähtee kevytyrittäjyksi, mitä se tarkoittaa siellä puolella? No oikeastaan niin kun se tulee tuossa starttirahakäsittelyssä sitten huomioitavaksi, jos siinä jotakin on. Tyypillistä on tietysti se, että siinä arvioidaan, että täyttyykö niin tämmöiset kokoaikaisen yrittäjyyden tunnusmerkit vai ei. Ja tyypillisesti, jos nyt tässä voidaan niin toimijoiden nimiä mainita, että jos on ukko.fiin kautta esimerkiksi toimii ja sillä tavalla, niin siellä ja se toiminta on kuitenkin sitten vielä pienempää, niin ei ole sitten noussut esteeksi esimerkiksi starttirahan saamiselle. Mutta sitten jos on vaan ikään kuin pelkästään laskutuspalvelua ja toimitaan jo sitten Y-tunnuksella yrittäjänä, niin silloin se on tilanne toinen. Että tässä on hyvä niin kuin määritellä myös se kevyt yrittäjyys, että mitä se tarkoittaa, koska tuolla on paljon palveluita tarjolla. Kyllä, ja myöskin tässä tulee näiden palveluiden ero. Joissain kevytyrittäjärakenteessa ei tule Y-tunnusta, kun taas joissain tulee. Ja tämä Y-tunnus on varmaan aika sellainen niin kuin kriittinen tietyllä tavalla, varsinkin starttirahaprosessissa. Joo, kyllä se on niin kuin hyvä huomioida. Siinä jo yksi tunnusmerkki tulee täyteen, jos se Y-tunnus on, mutta sitten kuitenkin on niin kuin se, että kuinka laajaa se toiminta on ollut, kuinka paljon se on ihmistä sitonut. Että se on sitten, että ei se automaattisesti se Y-tunnuskaan sulje pois sitä väylää. Kyllä. Otetaan yksi askel vielä taaksepäin. Mainitsit tuossa termin starttiraha, niin mikä tämä on ja miten sitä saa? Starttiraha on yrittäjän henkilökohtaisen toimeentulon tuki. Eli se ei ole yritystuki, vaan se maksetaan sille henkilölle. Se on veronalasta tuloa. Ja sitä voi hakea meiltä. Ja siinä, nyt kun puhun meidän alueesta, miten meillä toimitaan, niin sitten myös se liiketoimintasuunnitelma täytyy olla tehtynä, jotta sitä starttirahaa voi hakea. Eli se tulee aina sen hakemuksen liitteenä. Ja sitten arvioidaan sitä meillä, mutta me käytetään myös sitten esimerkiksi kehitysyhtiöä niin kuin kumppanina arvioimaan sitten sitä liikeidean kannattavuutta ja tämän tyyppisiä toimia. Ja sitten sen pohjalta syntyy päätös siitä.
Voiko starttiraha olla myöskin työväline osakeyhtiölle, vaikka olisi useampikin yrittäjätaho? Kyllä voi. Starttirahaa voidaan myöntää samalla kertaa useammallekin. Miten tuommoisessa tilanteessa esimerkiksi Kiialla, että kun opiskelee kuitenkin ja toimii sitten niin sinne keikkatyön ohessa, niin voiko Kiia esimerkiksi saada sitä starttirahaa sitten? Nyt hän on jo niin kuin aloittanut, mutta jos niin kuin olisi aikaisemmassa vaiheessa. Sillä tavalla on, että se starttiraha on päätoimiseen yrittäjyyteen. Eli siinä kohtaa, kun se alkaisi niin täyttää sitä tunnusmerkistöä, sitä voi hakea jo vaikka opiskelijana ollessa tai palkkatyössä ollessa, mutta sitten tavallaan, että se astuu voimaan siitä kohtaa, kun se päätoimisuuden kriteeri niin täyttyisi, että sitten aletaan niin panostaa siihen niin paljon. Aivan, eli kun tavallaan se opinnot on niin pulkassa jo, tai opiskeluvaiheessa voit hakea, mutta sitten kun tiedät, että valmistuminen on vaikka tammikuussa, niin sitten siitä päivästä eteenpäin voidaan lähteä. Juuri näin, se voidaan sitten ajoittaa siihen. Mutta eikö se ole myöskin niin, että jossain kohtaan työttömyys oli myöskin se, että starttirahaa saa hakea, että jos oli tullut työttömyys, mutta tämähän on poissa nykyään. Joo, kyllä. Nyt voi kuka vaan hakea. Kyllä sinällään se niin statuksella ei ole väliä siinä hakuvaiheessa. Joo. Ei tarvitse olla valmiiksi työtön hakeakseen, vaan se voi tosiaan opiskelija, työssä oleva hakea. Ja itse asiassa aika suuri osa on niin työssä olevia, jotka hakee starttirahaa. Kyllä. Ja Kiia, me puhuttiin tuossa aikaisemmin, että säkin oot miettimässä sitä yrittäjyyttä, niin minkälaisiin asioihin sä kaipaisit justiin apua tai tukea siinä yrittäjyyden stepillä sitten, että jos sä perustat ihan sen Y-tunnuksen, niin alat ihan täyspäiväisesti yrittämään? No mulla on silleen aika vieras käsite vielä toi oman toiminimen perustaminen, että sillä mä oonkin päätynyt tuohon kevyt yrittämiseen, että mä oon saanut apua laskutukseen ja tommosiin asioihin, että ne on varmaan ne kirjanpidot ja muut, mihin sitten tarvitsisi eniten apua siinä yrittämisen lomassa. Kyllä, ja varmaan sitten, että jos oletetaan, että meillä on työtön työnhakija tulossa sitten ja hänellä on yritysidea, niin Perttu, sulla on varmaan sitten seuraavat askelmerkit hänelle, että miten tästä asiasta edetään. Joo, kyllä, eli me kyllä hyvin tyypillisesti, jos ei sitä ole jo aikaisemmin tehty, niin me nimenomaan ohjataan sitten kehitysyhtiöön tai sitten seudullisiin yrityspalveluihin niin kuin sparrailleen sitä liiketoimintasuunnitelmaa, koska se antaa kuitenkin aina sitä selkärankaa sille tekemiselle ja varmistaa sitä onnistumista. Samalla myös nousee sieltä hyvin esille niitä tarpeita, että missä ehkä voisi olla niin kuin osaamisen kehittämisen paikkaa jo heti välittömästi. Osahan nousee sitten siinä yrittäjyyden myötä. Kyllä, ja paikallisesti meillä niin kuin esimerkiksi KOSEK on yksi tämmöinen taho, mihin kannattaa Kaustisen seutukunnan KASE ja yrityskannus esimerkiksi on hyviä steppejä lähteä rakentamaan näitä omia urapolkuja. Mutta toi on mun mielestä niin kuin mahtavaa kuitenkin, että kun meillä on tämä nykyaikaiset palvelut käytössä ja pystytään vähän niin kuin benchmarkkaamaan jo sitä, että kantaako mun siivet yrittäjänä. Mä jotenkin näen, että tässä niin kuin pikkusen ehkä muhis kuitenkin se, että pitäisikö nyt lähteä ja repästä, niin on mahtavaa, että stepit löytyy sitten sen kautta. Mutta jos niin ihan yleisesti puhutaan, TE-palveluilla on todella paljon niin kuin palveluita, mitä tarjotaan ylipäätänsä erilaisille henkilöille, niin miten tuossa työvoiman hankkimisessa sitten, jos oletetaan, että Kiiallekin tulee nyt monialainen iso firma tästä lähtisi kehkeytymään musiikkialaa ja vähän kaikkea, mitä siihen liittyy, tapahtumatuotantoa ja muuta vastaavaa, niin miten niin sitten lähtisi tätä purkamaan sitten, että millä tavalla TE-palvelut voi auttaa tässä työvoiman hankkimisessa? No, kyllähän me ollaan niin kuin mukana sitten niissä askelissa heti ja yleensä jos on jo semmoista suunnitelmaa, että mahdollisesti näin voi olla, niin keskustellaan jo varhaisessa vaiheessakin, vaikka ne toimet sitten astuisi vasta myöhemmin niin kuin ajankohtaisiksi. Mutta kyllä me niin kuin pystytään tekemään tämmöisen niin kuin suljetulla toimeksiannolla, eli on tarvetta jollekin osaamiselle, niin me voidaan katsoa ilman, että laitetaan mihinkään nettiin paikkaa auki ja seuloa vähän siellä, että mitä voisi löytyä. Mutta voidaan myös sitten käyttää meidän näkyvyyttä kuitenkin. TE-palvelujen nettisivut on hyvin näkyvät sivut ja sitä kautta myös hakea ja siinä on monia väyliä. Että maksuttomasti haetaan sitten ja olisi sitten niin kuin osa-aikaista tarvetta tai vaikka sitten kokoaikaisen työntekijän tarvetta, niin me ollaan kyllä niissä mukana. Saanko tähän kohtaan kysyä, nythän täällä Keski-Pohjanmaan alueella on tosi isoja projekteja tulossa, mitä on radiosta kuultu ja kaikista tiedotusvälineistä, niin avaako se mahdollisuuksia myöskin yrittäjyyteen? Ilman muuta. Siis se, että näin suuria projekteja on alkamassa, niin siitä tulee niitä kerrannaisvaikutuksia niin paljon, että silloin varmasti tulee ihan kokonaan uusille yrittäjille tai sitten niin, että yrittäjänä toimitaan toiselle niin kuin alihankkijana eri yhteyksissä, niin tässä on varmasti paljon vielä
tulee ihan lähivuosina avautumaan tämmöisiä mahdollisuuksia. Kyllä, ja paljonhan meilläkin Jukan kanssa on kokemusta näistä niin kuin koulutusalan hankkeista, jossa justiin tätä freelance-työtä käytetään sitten hyvin paljon asiantuntijapalveluna myöskin hyväksi siihen, mutta oikeastaan tässä vaiheessa Jukalle vähän liitännäiskysymystä, kun mietitään, että Kiialla tässä on hyvä liikeidea tulossa, ja ymmärrän, että monella yrittäjällä on tavallaan se halu toteuttaa sitä omaa unelmaa yksin, mutta jossakin vaiheessa hyvän liiketoimintasuunnitelman kautta tulee se yrityksen kasvaminen. Kyllä. Niin miten sä näet tämän näin, että kannattaako sitä pelätä, kannattaako sitä huolestua vai kannattaisiko se olla tavoite? Niin huolestua siitä ei kannata, jos haluaa kasvaa, ainakaan sen voisi odottaa tässä kohtaa ihan reilusti. Yleensä mulla on oma kokemus, mä oon noin 400 yrityksen kanssa ollut tekemisissä ja jos mä sanon, että 99% niistä alkaa siitä, että Matti on kukkarossa ja niin kuin yksin aloitetaan se touhu ja ehkä siellä jossain 5 vuoden huitteilla tulee sitten niin kuin ehkä alkanut selkeytyä se jo, että mistä se raha tulee ja mikä on se mun yrityksen juttu. Ja siinä kohtaa monesti lähdetään keskustelemaan siitä, että entäpä jos mä vähän kasvasin ja bändit tulee sitten siihen mukaan ja keikkabussit sitten kierretään ympäri Suomea ja muuta. Ja nyt kun lähdetään esimerkiksi toiminimellä liikkeelle, niin jossain kohtaa myöskin sitten kasvun kohdalla kannattaa miettiä se, että onko se enää se sopivin yritysmuoto, vai kannattaako sitä lähteä viemään osakeyhtiöksi ja muuhun eteenpäin, koska vastuut kasvaa myöskin siinä kohtaa. Mutta jos ei yritys kasva, niin se taantuu. Kyllä, Pertula oli tähän. Joo, toi on juurikin totta, ja mulla tuli mieleen tuohon sellainen vielä lisätä, että mitä meidän näkökulmasta näkyy niin kuin siinä osaamispuolesta. Yksi hyvin tyypillinen on, mitä ei välttämättä ymmärretä sen arvoa niin hyvin siinä vaiheessa, kun sitä yritystä ollaan perustamassa, se taloushallinnon ymmärtäminen. Ilman muuta mun mielestä kannattaa antaa se kirjanpito ammattilaisille, mutta se ei tarkoita sitä, että eikö olisi hyvä ymmärtää itse, että mitä se luvut pitää sisällään, miten se raha virtaa, miten mun maksuvalmius kaikki säilyy. Silloin se tulee niin kuin erityisen arvokkaaksi silloin, kun se lähtee kasvamaan. Toki siinä alkuvaiheessakin se on tosi tärkeää, mutta varsinkin sitten, jos se toiminta lähtee laajenemaan. Kyllä, ja mulla on itsellä tästä omakohtaista kokemusta, kun tuota mediapalveluita kuitenkin alalla 6 vuotta on ollut yrittäjänä myöskin, ja alkuun oli tosiaan, että mulla oli pelkästään ajatuksena se, että mulla on henkilöasiakkaat, oli se mun fokus, että mihin mä menin, ja sitten kun mä aloin seuraamaan pikkuhiljaa sitä kassavirtaa, että mistä se tuli, niin mulla olikin 80% liikevaihdosta niin B2B-asiakkaille, ja mä en heitä edes kontaktoinut millään tavalla, joten sitten piti tehdä se Swifti, ja sitten alkoi sitä kassavirtaa tulemaan enempikin, että justiin tämä, että pysyy pikkusen nälli päällä siitä, että mitä se raha tarkoittaa ja mitä luetaan, ja ilmeisesti TE-toimistokin tarjoaa erilaista koulutusta, niin kuin sanoikin tuossa noin, niin minkälaisia täsmäkoulutuksia olisi niin kuin esimerkiksi aloittavalla yrittäjällä? No meillä on niin kuin yksi tämmöinen pitkään ollut on yrittäjyysvalmennus, eli siellä käydään niitä niin kuin perusasioita läpi. Niitä on ollut tietysti viime vuosina sattuneesta syystä verkkovalmennuksena pitkälti covidin aikana, mutta varmasti ne jatkuu nytkin, koska se tavoitettavuus on niin kuin parempi. Että siellä käydään niin kuin sitä, mistä saadaan niitä peruspalasia ja sitten voidaan niin kuin keskittyä esimerkiksi, että nyt mä haluan siihen markkinointiin ja vaikka taloushallintoon vielä lisää. Meillä on erinomaiset koulutusorganisaatiot täällä Keski-Pohjanmaallakin, jotka sitten tarjoaa niitä jykevämpiä palasia. Ei kaikkien tarvitse sitä yrittäjän ammattitutkintoa välttämättä suorittaa, mutta tekee niitä moduleita niistä asioista, jotka on just tärkeimpänä sillä hetkellä. Kyllä tähän kohtaan voisin tämmöisen ehkä kevennyksen sanoa, että yksi parhaimmista yrittäjyyden oppikirjoista on Roope Setä-lehti, nimittäin pitää rakastaa rahaa, käyttää sukulaisia niin paljon kuin pystyy hyväkseen ja vielä kiinteät kulut alas, eli olla mahdollisimman pihi, niin siinä näillä eväillä pärjää aika pitkälle. toi on ihan totta, että se niin käteiskassa, ja kun yrityksenkin sä aloitat, niin kuitenkin se eka 3 kuukautta, niin sä et saa nostettua palkkaa sieltä, vaan tämä kaikki menee kuitenkin sit siihen yritystoiminnan ylläpitoon, niin siinä mielessä justiin tämä starttiraha on aivan äärimmäisen hyvä niin kuin sanoikin siihen niin kuin tavallaan normaalielämän ylläpitämiseen. Sit. Kyllä. Pakko kysyä Pertulta vielä semmoinenkin kysymystä, niin onko starttiraha hyvin saatavilla ja miltä näyttää tulevat vuodet sen osalta? Onko tulossa muutoksia tai muuta sinne vai miltä näyttää? No sinällänsä niin sanotusti isolta momentilta maksetaan sitä starttirahaa, mutta meillä on paikallisesti ollut kyllä alueellisesti niin kuin vahva prioriteetti siinä, että starttirahaa on maksettavissa, vaikka se välillä on ollut määrärahat niin kuin tiukallakin, niin starttiraha on yksi niin kuin tärkeimmistä, minkä saatavuus halutaan varmistaa. Ja ei ole nyt tulevaisuuteen katsottaessa mitään niin kuin uhkakuvia sen suhteen tällä hetkellä tiedossa. No, eli siitä pidetään kiinni kuitenkin. Kyllä, se on siinä mielessä niin kuin yksi tärkeä juttu, mitä
halutaan varmistaa. Kyllä, ja toihan on alueellisestikin tosi tärkeää, koska nähdään kuitenkin se, että yrityksiä tulee, mikroyritykset on ehkä niin kuin nyt jo, uskallan heittää lonkalta 70-80% varmaan suomalaisista uusista yrityksistä, mikä syntyy, ja nykypäivänäkin, mistä se tulee. Niin joo, ja se mitä näistä yritysten kasvuista, niin kyllähän hyvin tyypillinen on, että meillä on niin kuin, varsinkin täällä pohjoisempana niin kuin tämmöisiä startuppeja on aika vähän, että kyllä ne löytyy niistä ne kasvuun lähtevät, jotka ei ehkä koskaan ajatellut kasvaa, mutta kun työllistää itsensä. Kyllä. Niin siksi meillä on hyvä, että me saadaan yrittäjyyden piiriin ihmisiä ja siitä osasta tulee ihan toisia työllistäviä menestystarinoita ja osa työllistää vaan itsensä ja sekin on mahtava juttu se. Kyllä, ja justiin tässäkin tapahtuu tätä, että kun on useita freelancereita, mikroyrittäjiä, niin sielläkin tapahtuu sitten kollektiivisesti taas, että jos oma osaaminen ei välttämättä riitä, niin sitä palkataankin sitten toinen tekemään kanssa samaa projektia, ja tätä kautta tulee sitä laajenemista ja yhteistyötä alueellisesti. Kyllä. Koetko sinä, niin kun, nyt kun ajatellaan, että opiskelijana haluaa lähteä perustamaan yritystä, niin saako oppilaitoksesta riittävää tukea siihen yrittäjyyteen? Mun mielestä meillä on jotain yrittäjyyskursseja ja vapaa-valintaisia kursseja, mutta voisi sitä olla ehkä enemmänkin semmoista ohjausta siihen yrittäjyyteen mun mielestä. Minkälaista ohjausta sä kaipaisit? No ehkä silleen niin kuin ihan mistä lähdetään liikkeelle, kaikkia käytännön ohjeita, että miten asiat tapahtuu, miten vaikka perustetaan oma yritys tai mitä sulla pitää olla valmiina. Tai... Kyllä. Ja se on kyllä tosi tärkeää, koska yksi semmoinen, minkä kanssa me jumpataan monesti ja tiedän, että kehitysyhtiössä tehdään niin kuin sitä samaa, me ollaan lähdössä yhteistyössä, että sekin on jo niin kuin löytö, että sen prosessin jälkeen huomaa, että ei ehkä nyt tai ei ollenkaan. Että sekin on niin kuin hyvä, että on tarpeeksi realistisesti käyty asioita läpi tai sitten, että näkee, että hyvä, näillä askeleilla, kun mä etenen, niin sitten tämä lähtee. Eli löydöksiä voi olla monenlaisia, mutta tarvitaan semmoista niin kuin vähän rautalankatyyppistä niin kuin tietoa ja ohjausta. Niin ehkä semmoinen hyvä ohje kaikille, jotka miettii yrittäjyyttä, että älkää miettikö sitä yksin. Että meillä on paljon organisaatioita. Jokaisessa kunnassa löytyy elinkeinopalvelut, meillä löytyy TE-palveluita, meillä löytyy vaikka minkälaisia oppilaitoksia, jotka tarjoaa niitä. Että ei jää pyörittelemään sitä asiaa yksin, koska aina kun joku ulkopuolinen sitä katsoo, niin sieltä tulee jotakin uutta sulle niin kuin haettavaksi. Ja myöskin sitten nämä niin kuin kehitysyhtiöiden ja näiden rakenteissa tiedetään eri rahoitusmallit ja tiedetään, miten ne haetaan ja muuta, niin hyödynnetään nekin myöskin pois, koska siinä alkuvaiheessa voi olla esimerkiksi jotain pieniä investointeja ja muita, joihin voi käyttää vaikka leader-rahaa tai jotain vastaavaa, jolloin pääsee niin kuin vähän eteenpäin. Mutta se, että niin kuin iso neuvo, että älkää jääkö yksin miettiä asiaa. Joo, tätä on itsekin yrittäjätaustana helppo kompata, että muistan aikanaan, kun oma yritystä starttasi ja Kolan Peiju oli silloin firmaksi, oli se aikanaan firma ja Peijun kanssa sitten, kun menin esittelemään liikeideaa ja sieltä tuli vastakysyntä, että mä haluaisin perustaa tämmöisen, että on aika hyvä valokuvaamaa, että kiinnostaisi tehdä ja sitten se Peiju heitti, että tiedätkö, että täällä on aika monta muutakin valokuvaa, että minä sen mennään erota sitten siitä. Sitten se pisti miettiä, että ei Samperi, että mä mietin sitten asiaa, että Peiju antoi tosi hyvän listan kysymyksistä ylipäätään siihen, mitä mä pohdin. Sitten mä mietin sitä ehkä pari päivää, sitten siinä soitin, että tiedätkö, lyö vaan, lähdetään tekemään, että katsotaan, että miten hulluksi tämä asia menee. Ja Peijun kanssa käytiin läpi, sitten tehtiin se niin kuin Y-tunnuksen hakemus ihan yhdessä, täytettiin se siellä läpi ja sitten sain hyvät käyntikortit siellä sitten näihin kirjanpitoasioihin ja muuta yhteyttä. Eli tavallaan oli tosi turvallinen olo henkilökohtaisestikin siihen, että mä sain sitä apua ja sitten pakotettiin vähän miettiä sen boksin ulkopuolelta myöskin näitä asioita. Niin se oli äärimmäisen hyvä. Kyllä, se on niinku oikeastaan hyvän prosessin merkki, että siinä aikana pikkusen ahistaa, koska Kyllä, silloin se joudut niinku prosessoimaan paljon, että mitä sä teet ja mitä sä haluat. Ja ehkä tuohon hyvä niinku vielä, mitä Joni sanoi tuosta erottumisesta, niin yksi juttu varmasti tänä päivänä, mitä ei ole niin paljon aikaisemmin ajateltu, mutta mä tiedän, että nuoremmat sukupolvet on valveutuneempia tämän asian kanssa, että se yrityksen imago. Kyllä. Että mikä se on. Se näkyy paitsi toimijana niin kuin niille asiakkaille päin, mutta myös sitten jos työllistää, niin se on niin kuin se työnantajakuva myös sitten ja tietysti, että ne on käsi kädessä, ettei ne ole kaksi irrallista päälle liimattua asiaa. Että siihenkin kannattaa varhaisessa vaiheessa ruveta miettiä, että mikä se mun yrityksen kuva on, mitä mä haluan viestiä niin ulospäin, ja se on sitten niin kuin, sopusoinnussa niiden mun omien arvojen kanssa niin, että se on rehellistä. Kyllä. Ja tästä liiketoimintasuunnitelma-asiasta vielä haluaisin sen tuoda esille, että kun kirjoittaa liiketoimintasuunnitelmaa, niin voi kirjoittaa se sillä tavalla, että kertoo sellaiselle ihmiselle, joka ei asiasta tiedä yhtään mitään. Eli rivien välissä ei lue mitään yksinkertaisesti.
Ja ne talousasiatkin, niin loppupelissä pääsee aika lailla niin kuin plus- ja miinuslaskulle, jotka meille on opetettu jo tuolla aika kauan, että aika harvoin tarvitsee edes kertolaskua siellä, että kunhan, jos niin kuin omaa talouttakin ajattelee, niin tilillä kun on vähän enemmän rahaa, kun sieltä lähtee pois, niin ihan sama se toimii siellä yritysmaailmassakin, että ei se sen ihmeellisempää asiaa ole. Että niitä ei kannata pelätä niitä asioita. Ja niin kuin Perttu tuossa äsken sanoi, että semmoinen kasvun tae on myöskin se, että on oppinut sen talouden peruspyörityksen siellä ja oppinut, mistä sitä rahaa tulee, mihin sitä menee ja toimii vähän niin kuin roopesetä, että katsoo aika tarkkaan, että mihin sitä rahaa menee, koska se on paljon helpompaa se kuluttaminen kuin sen rahan tuleminen. Mutta nämä on niin semmoisia perusasioita, joita kannattaa muistaa. Erittäin hyvä kirja on myöskin sellainen kuin liiketoimintasuunnitelma Roskakoriin, jonka on Ollis Leppänen kirjoittanut tuolla Kajaanissa se ehkä nimi on ehkä tämmöinen vähän raflaava, mutta siellä on erittäin hyvä se sisältö ja siellä niin kuin lähdetään siitä omasta tekemisestä ja sieltä päin rakentaa sitä liiketoimintasuunnitelmaa. Ja pitkässä juoksussa voin sanoa, että siellä 5 vuoden jälkeen se tosiaan rupeaa olemaan siinä iskussa, että niin kuin ymmärretään se rakenne, miten se menee siellä yrittäjyydessä. Kyllä, eikä tavallaan semmoinen make or break. Kyllä. Ehdottomasti toi. Nytkö tässä ollaan yrittäjyydestä puhuttu ja tukea on tullut ja info joka suunnasta, niin pakko esittää Kiialle kysymys, että eihän sun liiketoimintasuunnitelma nyt ole karissut tästä, että edelleen yrittäjyys kiinnostaa. Ei ole karissu, että kyllä mulla on paljon ollut mielestä, niin kuin, että haluaisin toimia yrittäjänä jatkossakin ja miettinyt erilaisia ideoita, että niitä meinaa välillä olla vähän liikaakin, mutta on edelleen kyllä kiinnostusta. Loistavaa, ja tästä nyt hyvästä keskustelusta saatiin varmasti sitten hyvät vinkit sulle ja muille kuuntelijoille, että miten edetään, mikäli se yrittäjyys kiinnostaa. Ja varmaan niin kuin uudelle ja varsinkin nuorelle yrittäjälle niin on ehkä hyvä vielä se muistuttaa, että yritysmentori voi olla niin kuin tosi hyvä juttu. Silloin varsinkin, jos se vähän toiminta kasvaa, koska silloin saa sitä toiselta näkemystä, joka on yrittäjyydessä ollut mukana, niin saa semmoista hyvää tukea, paitsi käytännön ohjeita, mutta myös sitten sitä henkistä tukea. Ajatellaan, että onhan osakeyhtiössäkin hallitus sen takia, että se antaa ideoita ja tukea ja antaa niin kuin kaikkea sitä boostia siihen toimintaan, niin yrittäjällä voi olla se mentori sitten, joka hoitaa sitten sitä tehtävää. Ja tuosta on hyvä vielä ottaa tuosta, että kun niitä ideoita tulee niin valtavasti ja sitten kun löytää sen oikein hyvän sieltä, niin ota siitä vielä puolet pois, niin sitten ollaan hyvällä mallilla. Loistavaa. Hei, arvon vieraat, kiitoksia aivan loistavasta keskustelusta. Oli ilo jutella tässä, juttua riittäisi vaikka kuinka paljon aiheesta ja rohkaisisin tosiaan kaikkia meidän kuuntelijoita, että mikäli teillä tosiaan joku idea tai yrittäjyys kiinnostaa edes pikkusen, niin kattokaa, seuratkaa sitä halua ja kipinää vähän sen, että mihin se johtaa ja tutkikaa asioita, hakekaa apuja ja neuvoja ja älkää jääkö ideoiden kanssa yksin, vaan tuokaa ne maailmalle.